aika pitkästi, mutta onneksi oli virikkeinen. 18 tuntia siltä meni. Mulla oli vähän lyhempi, mä olin henkilöauton kyydissä, niin se meni vähän päälle 12 tuntia tuonne Sotkamoon, josta me sitten tuli viimeiset pari sataa kilsaa ripajat tänään. Mutta se oli, mikä siinä, mä olin siellä takapenkillä, makasin selälläni koko päivän, katoin yhden leffan, kuuntelin kolme albumia, pelailin pelejä, säveltelin pieniä riffinpätkiä garagebändiä iPadilla ja kirjoittelin vähän tekstejä ja söin karkkia, join kahvia ja kaikkea tällaista. No. Timanttinen meininki on viime aikoina ollut kaikin puolin, että ei mitään valittamista. On kyllä ollut lystiä. Niin, on, erittäin lystiä. Mielenkiintoinen. Tässä on tapahtunut kaikenlaista niin kuin solistin vaihdosta kesken rundia ja muuta tuollaista noin. Mutta niin yleisesti ottaen mä sanoisin, että tuommoinen niin live show'n tekemisen taso on ollut, niin kuin, vaikka itse sanoinkin, sitä on tehty ihailtavalla varmuudella ja niin kuin innolla ja pieteetillä. Millä tahansa kokoonpanolla ollaan mentykin tosiaan, että niinku, ainuttakaan niinku varsinaisesti todella huonoa showta tai sellaista ei ole kyllä mahtunut. Sano sinä, mä oon savolainen. Tuossa just äsken sanoi, että 12 vuotta ollaan kierretty ja kertaakaan vielä yksi kaikkea jännittänyt, mutta nyt on pakko sanoa, että vähän jännittää. Kai siinä on se kotikenttä etu. Aina täällä on ollut ihan valtavan hyvä meininki, että ei ole kyllä yhtä pahaa muistoa Rosaaresta. Toivottavasti ei katkaista sitä perinnettä tänään. Mä en tiedä, mistä se lähti alun perin se idea. Saattaa jopa olla, että mun äidiltä. Siis Kiteellähän on tämmönen kotisoitu museo, missä on kaikenlaista varsin mielenkiintoista sälää itse asiassa. Ja siellä oli sitten yksi semmonen tyhjä huone yläkerrassa. Kiteellä aika paljon käy väkeä ympäri maailmaa. Ja ne aina ihmettelee, että missä se Nightwish näkyy täällä. Ja sitten ne eksyy aina sinne kotiovellekin, mikä ei ole aina ihan hirveän miellyttävää. Niin tässä oli taustalla myös se, että näille ihmisille, jotka sitten käy ikään kuin pyhiinvaellusmatkalla Kiteellä, niin heillä olisi joku konkreettinen paikka, jossa käydä. Ja siellä on ihan mielenkiintoista tavaraa kyllä esillä. Meidän ihan ensimmäistä demosta vuonna 1996 lähtien kaikki harvinaiset levyt. Ja siellä on orkesteriskoreja ja se demo, minkä Anette lähetti aikoina, millä hänet valittiin bändiä. Tällaista niin kuin, tosi fanille varmasti mielenkiintoista matskua. Mä kyllä lupasin kanssa, että niin kuin mä voisin tulla sinne bändin vanhempana siihen vitriiniin, missä lukee Nightwish Fossilit, mutta niin sitten kun se valkeni, että mä oon oikeasti savolainen, niin siinä vaiheessa mut tyrmättiinkin, että mä en ole oikeasti sitä kotiseutua. Me luimme hän nettisivulta siitä. Me kuulin jotain huhuja aikoina, mutta se tuli ihan puutakaan mulla. Niin, siis täytyy kyllä... Tiedä, no mä tiedän sen verran, että niin Syde ja managementti ja muut kävi kovaa keskustelua, ja tuli välillä sähköpostia ja tolleen, no, mutta niin kuin, mäkin olen oikeasti noissa niin bisnesasioissa. On tiettyjä juttuja, mitä mä osaan ottaa haltuun ja muuta tolleen, mutta niin kuin, tällaiset jutut, että mennään niin kuin, syvälle digiteknologiaan ja sosiaaliseen mediaan, niin mä putoon kyydistä heti. Tämä tapahtuu aika useissa nykyään, että tuntet on luonut hirviö ja se elää ihan omaa elämänsä jossain tuolla. Sitten tapahtuu kaikenlaisia, mä sitä itsekään tiedän. Niin, sitten sä ratsastat siinä selässä ja koetat pitää kiinni, kun se metafora siitä tiikeristä, jonka selässä ratsasta, niin tää on joku. Ei tällä ole häntää, mistä ottaa kiinni. Tai jos sillä on, niin sillä on biljoona häntää. Sulla ei riitä kädet. Mitä nopeasti kattelin, niin erittäin hyvältä jutulta se vaikuttaa ja mielenkiintoista. Klepo. En tiedä oikeesti. On tässä niinku muitakin progikset, kun rantaudutaan tästä rundilta. Lepäillä demoillaan vähän välillä varmaan jotain pientä riffin tynkää, katsotaan, että onko mistä albumilla ja jossain välissä, kun siltä tuntuu, mutta sulla on vähän soloprogista, mulla on vähän muita äänityksiä kanssa muiden tyyppien kanssa. Ja... Empulla on omat progiksi. Jokainen tekee jotain omaa ja ensi kesällä lähdetään sitten työstää uutta NV-tä, se olisi tässä sotasuunnitelma. Mä yritän tälleen yleisesti tunnustettuna työnarkomaan, niin mä yritän kyllä kuitenkin semmoisen kuukauden ottaa silleen, etten tee mitään. Oli se huikea juttu. Me oltiin siis bändinä jo silloin 2005-2006 yövissynä siellä ja nyt sitten pääsi omalla nimelläkin Hopolaisena sinne, niin kyllä se kylmiä väreitä herätti. Ja tämä Akuan päätoimittaja otti vielä yhteyttä, että saat kirjoittaa oma replas siihen. Ja... Ensi eläkeläiset koveroi Nemo ja sitten pääsi Akuan kahdesta. Olemme huipulla. Kyllä. Äärimmäisen hyvin. Mä en ole oikein nähnyt niin kuin minkäänlaisia huonoja lausuntoja, että sen verran pitää tietysti seurata noita niin kuin erilaisia vähän foorumeita ja muita ja lehtilausuntoja, koska onhan se jännää itselleenkin, että kuin se menee. Ja tuntuu siltä, että menee läpi kuin väärä raha. Se on edelleenkin vähän
pöllämystyneenä tästä koko hommasta, että se meni noin jouhevasti. Joskus se ei ole.